Siis puhut sä nyt varmasti totta? Kyllä. Mitä ihmettä sä teet? Soitan routakedolle ja selitän kaiken. No et varmaan soita. Anna tänne se puhelin. Sä oot tehnyt ihan tarpeeksi. Mä yritän vaan auttaa. Mä oon saanut kenkää siitä projektista ja se ei muuks muutu. No se on väärin. No, oma vikahan se oli, että menin kertomaan sulle koko tarjouskilpailusta. Vaikka normaalissa avioliitossa on kyllä myös mahdollista, että mies voi kertoa luottamuksellista tietoa vaimolleen ilman, että leviää ympäri maailmaa jonkun hemmetin netin kautta. Mä olen tunnustanut virheeni. Ja mä olen yrittänyt korjata sen. Mutta jos sitä asiaa ei voi enää miksikään muuttaa, niin eikö me voida antaa sen asian jo olla? Mitä sä kuvittelet? Kuvittelet sä, että mä pystyn unohtamaan koko asia tosta No vaan ei. niin kuin yhdessä illassa? Ei kuule, ei! Illassa, ei mitä? kuule, ei! Illassa, ei mitä? kuule, ei! Sä et unohda sitä 10 vuodessakaan, 1000 vuodessa! 10 vuodessakaan, 1000 vuodessa! 10 vuodessakaan, 1000 vuodessa! 10 000 vuodessa! 10 000 vuodessa! Kuukausien työ, joka meni... Ja sä, mitä sä... Tästä niinku vaan ihan... Kuule, hei, sulla on työ! Olisit Ei mulla ole mitään työtä, Olisit kiitollinen kerrankin edes jostain! Tervepä terve! Te vaan riitelette. Teidän huuto kuuluu rappukäytävään asti. Ei me riidellä. Me neuvotellaan. Severi, menisit sä katsomaan kulta televisiota, Jouko? Me jatketaan tätä neuvonpitoa tuolla makuuhuoneen puolella. Tämä selvä. Mutta kiitti vaan, Paula. Taas. Tästäkin. Eikö me tosta voida keskustella tästä asiasta niin, ettei me peloteta meidän pientä poika Raukkaa ja naapuria? Voi. Nytkö sä oot huolissaan siitä, mitä naapurit voi herranjumala. Tehän tietää sun vokis kautta muutenkin, mitä hemmettiä näiden seinien sisällä. Ollenkaan. Pitäisikö meidän kääntyä takaisin ja mennä pois? Minä tiedän siitä, miltä se tuntuu, kun koko hemmetin työporukka nauraa sulle. No älä jaksa aina jauhaa, sulla on kuitenkin sun työ. Hyvä, kun sä tulit. Voi vaan riitelee. Kuule, tiedätkö mistä niiden riita johtuu? Tiedä, jos sä olisit vaan ymmärtänyt olla levittelemättä netissä mun asioita, niin ehkä Severin ei Tervepä terve! Siis mä olen syypää tähän kaikkeen. Ja se... Mä en nyt oikein ymmärrä, miten sä voit olla syypää tähän kaikkeen. Oot sä pakottanut Paulan kertomaan blogissaan meidän firman liikesalaisuuksia? Kyllä. Mä pyysin jo anteeksi, antaisit olla. No hitto, se on ihan sama. Mitä mä tässä haluan? Mähän sai lähteä ulkoministeriöstä sen takia, että sä olit syytettynä henkirikoksesta. Nyt riittää! Täällä on muitakin. Mitä sä täällä teet ja mitä sä haluat? No Mä kutsun Nonnin paikalle, kun te vaan riitelitte. voi kuulkaa, eiköhän nyt olisi ihan hyvä nukkua vaan yön yli ja katsella sitten huomenna asioita uusin silmin. Sä oot ihan oikeassa. Anteeksi, kun sä joudut ajamaan näin pitkän matkan. Mutta Annihan voi jäädä yöksi. Sä selviät tästä Annian avulla. Sievinen. Jaa. Kyllä. Joo. Mä tulen heti. Oliko se routaketo? No ei ollut routaketo. Hemmetti tässä saa mitään asioita järjestyksiä, kun perhe sotkee niitä koko ajan. Se oli poliisi, joka haluaa tietää, mitä hemmetissä on mahdollista. Poliisi haluaa tietää, mitä hemmetissä on mahdollista. Mun auto on BMW. Hitto. Hermo menee. Jaksa. Kiitti vaan, Paula. Taas. Tästäkin.